No niin, tänään ollaan täällä Foorumistadiumissa. Mulla on mukana Kevin ja Anttu ja ollaan puhumassa nappiksista ja jalkapallovarusteista. No niin, Kevin ja Anttu, kertokaas vähän teidän nappiksista. Mitä te arvostatte kengissä ja millä te pelaatte? No, mulla on tässä uusimmat Adidas X:t ja en mä tiedä, mä tykkään näistä, koska nämä on kevyet. Mä oon aina tykännyt kevyistä nappiksista ja myöskin tässä saa sen tuntemuksen siihen palloon, ettei ole liian paksut. Ja mun mielestä nämä on toiminut ainakin itsellä toistaiseksi. Joo, mä oon tässä mennyt näillä nyt vähän aikaa. Mun mielestä se on yksi malli, tuo tuli aikaisemmin kuin nuo. Yksi malli ennen noita ja oikeastaan aika sama homma. Tosi kevyet, sopii hyvin jalkaan, hyvä pallokosketus ja ei ole näissä ollut mitään ongelmaa, että näissä mä tykkään, niin näillä varmaan mennään aika lailla tämäkin kausi. Kyllä, ja mites tekonurmella noilla varmaan vedetään, mutta onko sitten luonnonurmella jotain eri nappuloita, että vaihtuuko siihen kengät sitten? No, riippuu nurmessa. Jos on tosi märkä, niin sitten rautanapit ja näitä mulla ei ole raudoissa, että sitten mulla on vielä näitä ennen tullut, niin niillä mä vedän sitten raudoilla, kun on oikein märkä nurmi. Kyllä, mites Kevin? Joo, mä tykkään kans vaihtaa vähän sen alusta mukaan, että tässä on nämä on FG-kengät ja sit jos on perustavallinen nurtsi, niin mä vedän yleensä näillä, mutta sitten tekonurmella mä tykkään käyttää sitä AG-malli, joka on suunniteltu niin kuin tekonurmelle ja sitten tietenkin märän nurtsin samoin sitten napit, raudat kiinni. Kyllä. Mites onko junnuna tullut seerailtua paljon pelaajien kenkiä, että onko sieltä jäänyt mieleen jotain niin kuin legendaarisia nappiksia joltain tietyiltä pelaajilta? Joo, kyllähän niitä pienempään katseltiin ja vähän sen pelipaikan pelaajan mukaan katsottiin, että mitkä kengät siellä on jalassa. Ja mä oon ainakin tykännyt värikkäistä kengistä aina, että ne on pistänyt silmään. Ja tietenkin jos on käyty täällä kauppakeskuksissa tai muissa, niin aina on tultu nappikset tsekkaamaan ja kyllä niitä on aina seurattu mielenkiinnon. Kyllä. Joo, mulla on oikeastaan aika sama. Pienempänä se oli se ulkonäkö, mikä oli aika tärkeä pienempänä. Et nyt se ei ole niin tärkeä yksikään, että se miten tuntuu ja miten tuntuu jalassa ja miten niillä pelaa, niin se on totta kai tällä hetkellä tärkeämpi. Just näin. Olette ollut loukkaantuneena nyt tässä, niin kertokaas vähän, mikä on jätkien kunto. Joo, mä loukkaannutin ensimmäisessä liiga-ottelussa Honkaa vastaan ihan 10 minuutin jälkeen, että siinä takareiteen tuli vammaa ja mä oon nyt ollut pian kaksi viikkoa sivussa, että oon palannut kentälle juoksemaan jo, mutta en ole vielä oikein pallotellut, mutta oon juossut ja pikkuhiljaa tästä, että varmaan on paha sanoa milloin on takaisin, että pitäisi lääkäriltä kysyä, mutta oon tekemässä paluuta pikkuhiljaa tässä. Joo, mulla on nyt 6 viikkoa tulee täyteen tässä tällä viikolla ja kuntoutus on mennyt hyvin suunnitelman mukaisesti ja tästä on vielä muutama viikko todennäköisesti menee, mutta ihan suunnitelman mukaan on edetty. Miten te käytte läpi näitä loukkaantumisia, että saatteko te tukea just toisilta paljon vai tämä on kumminkin sen verran iso juttu pelaajille, että haluaa pelata ja olla kunnossa, niin miten te käytte läpi? Joo, se totta kai aina riippuu siitä diagnoosista, minkä saa, että se vaikuttaa aina tietenkin, mutta kuitenkin se on aina niin kuin hoidettavissa ja kunhan vaan luottaa siihen, että pääsee kuntoon ja ajattelee positiivisesti, niin se on ainakin mulla semmoinen, että mikä auttaa ja mun mielestä joukkojen kavereita saa tietenkin aina tukea, siellä vaihtuu pelaajat ja kenenkaan on salilla kuntouttamassa, mutta niiden kanssa pystyy aina puhua ja saa tukea sit seuran niin kuin sisältä. Joo, samaa mieltä. Justiinsa, että se riippuu sitä diagnoosista ja tälleen näin. Että totta kai jos siellä tulee tosi monta kuukautta, niin kyllä se masentaa. Kyllä se on henkisesti aika raskasta, mutta pitää vaan yrittää pitää positiivinen mieli, ja koska kyllä sä yleensä palaat siitä loukkaantumista kuitenkin loppujen lopuksi, niin pitää vaan pitää positiivinen toi asenne ja kuntouttaa, eikä siinä muuta.
Jes, ei mitään. Kiitos, jatka tästä ja tsemppii kuntoutukseen. Kiitos. Kiitos.